Joo. No niin, tänään valmistamme Lapin perinneruokaa poronkäristystä. Valitsin kaupasta tällaisen nopean riistakäristyksen. Tämä taitaa kyllä olla Saksan hirveä eikä varsinaista oikeaa suomalaista poroa, mutta valmistusperiaate on aivan sama. Eli ensin tarvitaan tämmönen paistokasari. Valurauta pataakin kävisi hyvin, mutta minulla on tällainen teflon paistinpannu tässä käytössä. Seuraavaksi pannulla kuumennetaan rasvaa, semmonen ruokalusikallinen. Itse käytin tätä oivariiniä, mutta aivan hyvin käy myöskin tällainen tavallinen ruokaöljy tai margariini paistinrasvaksi. Ja kun rasva on kullonkeltaista, hyvin sulanut tuohon pannulle, sen jälkeen lisätään tämä käristysliha tähän pannulle, joka on aluksi tällainen köntsä, mutta siitä pikkuhiljaa sitten alkaa, kun se vähän sulaa siinä, niin nämä lihaviipaleet saa irroiteltua kätevästi toisistaan. Poron lihahan on varmaan tällainen kaikista tunnetuin ruoka tuolla Lapin maakunnassa ja sitä on perinteisesti syöty perunamuusin ja puolukkasurvoksen kanssa. Tätä lihapalaa käännellään tässä pannussa paistamisen aikana, kunnes viipaleet alkavat siitä irrota ja ne irrotellaan toisistaan noin. Hirven tai poron riistanliha yleensäkin niin on hyvin proteiinipitoista, ravitsevaa, eikä ole niin kamala rasvaistakaan, että ihan ja nopeasti valmistuu. 10 minuutissa pitäisi tämänkin ruokalajin valmistua. Käännelläänpäs. Noin. Tätä valurautapannuahan täytyy varoa, ettei sitä naarmuta kovin millään tämmöisillä teräksisillä tai metallisilla työvälineillä. Tällaiset puiset ja muoviset välineet olisi paras valita. Niin, se tuuletinta vähän päälle. Voi laittaa, tulee vähän kärryä. Näin. Aika äkkiä nämä alkaavat tästä irrota toisistaan. Lapissahan on sitten poronlihan ohella niin hyödynnetty paljon myöskin näitä luonnon muita antimia, eli paikallisia marjoja ja Lapin perinneruokiin kuuluvat sitten leivonnaisista ainakin nämä kampanisuut ja lappilaiset ovat hyödyntäneet jopa sellaista putkikasvia kuin Väinön putki. Valmistavat siitä kaikkia keittoja. Näitä muitakin paloja kannattaa välillä täällä käännellä, etteivät ne aivan palaa tässä. Eli pannun tehoahan tässä kannattaa välillä seurata. Minulla tämä on näköjään nyt vielä aika suurella teholla, pienennetäänpäs pikkusen. Noin. Vieläkin siitä muutama viipale saadaan irrotettua. Tämä on niin pehmosta tämä rasva, mikä tässä pannussa näkyy, niin on suurin osa varmaan, kun tämä riista on itsessään aika vähän rasvasta, niin on minun pannuun laittama rasva. Sitten näitä lihapaloja tässä vaan sekoitellaan ja käännellään muutaman minuutin ajan. Että ne saavat vähän väriä pintaan. Ja ylimääräinen neste samalla haihtuu pois. Sitten kun nämä ovat hyvin ruskistuneet molemmin puolin nämä lihapalat tähän
Pannuun lisätään sitten vielä vettä sen verran, että nämä lihapalat pikkasen peittyy ja sitten voi lisätä hieman pippuria. Ohjeessa täällä sanotaan, että rouhittu mustapippuri käy hyvin, mutta varmaan perinteinen maustepippurikin tai miksei pippurisekoituskin tähän sovii. Ihan oman maun mukaan voi maustaa. Lisää suolaa voi pikkusen laittaa myöskin sitten joukkoon. Näin, nyt alkaa tämä rasva olla tästä haihtunut tästä pannusta. Lihapalat ovat ruskistuneet, sitten lisätään tänne pannuun vettä. Noin. Lihapalat peittyvät ja sitten lisätään myös hieman mustapippuria. Varmaan pippurimyllystä vasta rouhittu tuore pippuri olisi paras. Ja hiven suolaa. Sitä ei tarvitse paljon laittaa. Noin, ja sitten ei muuta kuin tämä jätetään tämä käristys tähän miedolle tulelle hautumaan. Ihan tämmönen tavallinen sähköliesi, niin varmaan jollakin kakkosteholle riittää. Minä laitan tämän omalleiden 3. Noin. Ja sitten kannen alla annetaan sen siellä muhia ja hautua semmoinen 10 minuuttia. Ja sitten vielä tarkastetaan sen maku, eli onko riittävästi suolaa siinä ruoan mukana. Ja sitten ei muuta kuin perunamuussin ja puolukkasoseen kanssa käydään herkuttelemaan. Ja sitten kun poronkäristys on se 10 minuuttia hautunut, niin se on valmista ja nyt ei muuta kuin sitten syömään.